Olen Topias Marttila Tornio ja työskentelen tällä hetkellä MMT-koneen urakointi Oy:llä. Olen opiskellut osaan Taivalkosken yksikössä maanrakennuskoneen kuljettajaksi. Päädyin opiskelemaan osaan yhteishaun kautta, kun siellä oli minua kiinnostavia aloja. Osaossa opiskelu oli mukavaa, monipuolista ja joka vuosi vähän erilaista. Siellä pääsi ajamaan paljon erilaisilla koneilla ja hallilla opetettiin huoltohommiakin. Koulun aikana olin 3 eri työssä oppimispaikassa ja koulusta sai kyllä apua työssä oppimispaikan löytämiseen, jos sitä tarvitsi. Valmistuttuani työllistyin heti ja pääsin MMT-koneen urakoinnille oman alan töihin. Armeijan takia olin vuoden pois, mutta muuten on aina töitä riittänyt. Olen osa-alumni, koska haluan kertoa maanrakennusalan monipuolisuudesta. Osao. Kaikki on mahdollista.